Moi, mä oon Krisse Aalto, mä oon Suomen ensimmäinen naispuolinen drifting-kuski. Mä aloitin ajan driftingia kilpaa 2012 Toyota Soarerilla ja tää mun autoharrastus on kyllä lähtenyt vähän eri tavalla liikkeelle kuin JDM-autoista ja driftingistä, mutta mä kerron siitä ihan just lisää. Mä tosiaan aloitin 2012 ja mä ajoin ekalla kaudella tulokassarjaa, mistä mä sain sarjavoiton. Tokalla kaudella Pro Streetia olin sarja 2 ja sitten me rakennettiin uusi auto, minkä kanssa oli tosi paljon ongelmia monta vuotta, mutta nyt ne ongelmat on vihdoinkin selätetty. Ja 2018 mä ajoin SM-sarjaa, mä olin SM-sarjan 9 ja nyt 2019 jatkan edelleen SM-sarjassa, ajan myös ulkomailla ja edelleen autona on se Toyota Soareri. Mutta tosiaan mun kiinnostus autoja kohtaan on alkanut hyvin eri lailla kuin noista JDM-autoista. Mä olin 16, kun mä ostin mun ensimmäisen auton. Mä ostin sen keltaisesta pörssistä näkemättä koko autoa. Mä laitoin myyjälle rahat tilille ja myyjä laittoi auton Oulusta junaan ja se tuli junalla Helsinkiin. Se oli vähän semmonen, no kyllä sillä pystyi ajaa, mutta ei sitä saatu heti kilpiin. Mut se oli Opel Manta ja niitä mulla on ollut muutama. Se ensimmäinen Manta valitettavasti on myyty, se oli aika mätä. Mutta sitten hyvin pian mä ostin seuraavan ja se on nyt ollut mulla 15 vuotta. Elikkä autoharrastus on lähtenyt takaveto Opeleista. Niitä on ollut yli 30. Ja niillä sitten ajettiin kaikki yöt läpeensä pitkin ojanpohjia tuolla sivuluisua ja siitä se innostus sitten myös driftingiä kohtaan on lähtenyt. Okei, niin kuin mä sanoin, niin mä kerron nyt vähän enemmän, että miten ja minkä takia mä oon innostunut ajan driftingiä. Ja tommonen Opeli on ehkä se suurin syypää siihen, eli mä näin tollasen A-mantan netissä jossakin, kun mä olin 16 ja semmonen oli sit ihan pakko saada. Joten mun eka auto oli A-mallin Manta ja tosiaan mä ostin sen näkemättä, se tuli junalla Helsinkiin ja sit sitä pari vuotta siinä rassattiin ja sitten se saatiin kilpiin pari päivää sen jälkeen, kun mä sain ajokortin. Ja sitten oli Mantan lisäksi kaiken maailman kadettia ja Ascona ja Rekorttia ja Omegaa ja sitten sen jälkeen tuli Bemareita ja kaikilla mahdollisilla piti sit ajaa sivuluisuun, joten se on sitten jäänyt vähän niinku päälle, että sitä täytyy edelleenkin päästä tekemään aina kun mahdollista. Ja jossain vaiheessa mä tajusin, että sitä voi tehdä muuallakin kuin lumella ja jäällä. Eli mä tutustuin driftingiin, kävin katsomassa kisoja ja olin tosi innostunut, halusin ehdottomasti itsekin alkaa ajaa, mutta ei ollut siinä kohtaa heti mahdollista. Mutta sitten mulla kävi niin onnekkaasti, että mun hevonen potkaisi multa jalan poikki ja se meni aika pahasti, sääriluu tuli ihan ulos asti. Ja lääkärit oli sitä mieltä, että kestää tosi kauan ennen kuin voi taas ratsastaa ja sitä leikattiinkin sitten 3 kertaa. Ja no sit mä päätin, että mä myyn sen hevosen ja sillä rahalla mä ostin sitten mun ekan drifting-auton ja aloin ajaa kilpaa. Eli se oli kyllä mulle onnenpotku. Ei oo harmittanut yhtään. Okei. Mutta tosiaan mä alan tehdä näitä vlogeja tästä mun drifting-harrastuksesta, eli kilvan ajamisesta, treenaamisesta, auton rakentamisesta. Eli jos aihe yhtään kiinnostaa, niin laittakaa mun sometilejä seurantaan. Eli on Facebookia, Instagramia ja YouTubea. Moikku!